Vanhurskaus, Jumalan pelastava vanhurskaus ilmoitetaan evankeliumissa. Se on rahja, se on ilmainen, se on suunnattoman hyvä uutinen. Ja me todella tarvitaan sitä evankeliumia. Ja me tarvitaan sitä siksi, että ilman sitä evankeliumia me kaikki olemme Jumalan vanhurskaan vihan alla. Siksi me tarvitaan evankeliumia. Evankeliumia ei tarvita siksi, että mulla on muutenkin hyvä elämä ja mä oon aika hyvä tyyppi, mutta multa puuttuu pikkasen jotenkin semmoinen tylsä olo, niin nyt mä sain täällä tämmöisen kivan jutun vielä, että mä oon uskovainen. Se ei mene ollenkaan näin, vaan se menee niin, että koko mun elämä on ongelmissa. Mä olen suuremmissa ongelmissa, kuin mä ikinä voin ymmärtää suhteessa tähän kaikkivaltiaiseen luojaan. Kyllä hän rakastaa minua suunnattomasti ja haluaa vetää yhteytensä, mutta kun minulla on se ongelma, että minä olen syntinen, niin minä olen hänen vihansa alla. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mä tarviin evankeliumia. Kuulit aivan oikein. Mä en voisi uskoa 30 sekuntiakaan semmoiseen Jumalaan, joka ei vihaa mitään. Siis se tarkoittaisi siis sitä, että hän katsoo kaikkia maailman silmitöntä vääryyttä. Kaikkia niin hirveä vääryyttä, että jos me tänä iltana tässä istuvat näkisimme edes välähdyksen, mitä maailmassa tällä hetkellä tapahtuu. Lapsia käytetään hyväksi, naisia ja miehiä raiskataan, pidetään aivan sietämättömissä. Jos Jumala kaikki tätä, ja Paavali tulee tässä luettelemaan aika kovia juttuja, jos hän kaikkea tätä katsoo ja sanoo, ette viittis, niin ei hän ole Jumala. Ei hän ole ollenkaan Jumala. Siis se, mikä mulle on käsittämätöntä, on se, että hän pystyy pidättämään sen vihan ja suuntaamaan sen poikansa Kristukseen itseensä siis. Ei niin kuin itsensä ulkopuolelle poikansa, vaan itsensä Kristuksessa ja kantamaan sen. Kuulit aivan oikein. Mä en voisi uskoa 30 sekuntia.